Voin pistää rekorin päälle nyt, vaikka Leivi sanoo, että tää on hauskaa. Otetaan paikassa. Kiitti. 0002 Helsingfors. Nois. Mä oon suoku niiden botti. Nois. Taas yksin B:lle. No niin, pyysetään vaan. Palatsi vikava. Vitun spraydessut saatana. Selkkää tuli. Tosi kiva, kun tulee selkäänkin. En tiedä millä pyssyllä, mutta näin meni. Tuo! Neljä Pesari! Ekotaan. Ostaa semmonen eko. Joo. Saadaan niin vitusti rahaa tästä kirjoista vähän. Heti kun mä ei tehty vittu istuttu ekolla, niin tapahtuu asia. Miro, onks sä avikäsi valmiin? Kai mä vaan herit. Vittu mä eikä jossasin vittu ilmasta päähän. No mitä vittua, mitä vitussa mä hävittiin täällä? Vittu. Eikö oikein ehkä ihan toimi? Joo, mitä vittua? Vittu kun tökkii, mitä helvettiä. Niin no mut se piip alkoi niinku siinä vaiheessa kun sulla oli 3 sekkaa aikaa ja sä tiesit se oli siinä kun sulla oli joku 5 vuotta aikaa. Tää on tää vanha kunnon klassikko. Kohosta vittu nekin. Molemmilla kiitos. Toinen hoit, kiitos. Levy! Monsteri! Ja se sit avi äsken. Ei, missä mun avikka? Mihin se meni? Specialist coming through, let's go through. Paljon se mennyt Annu ossa vaan hiljaa vittu ihan kun sä et ikinä puukottais omia. Turpaki. Terra. Vittu mulla on pingan 3. No mitä? Mitä vittua? Alkaas kukaan muu? Ei. No tietenkään. Mitä vittua? Vittu mulla on 30 pingia, mä vaan pätkin täällä. No mä huomaan, mä katon Mitä mäppiä. vittu? Mä halun sielu. Kuka meistä poissa? No Arno tietenkin. Jätkät, mulla on mennyt peli niin päin vittuun. Se tunne kuin Leevi vittu. En tiiä, molemmat näkee ristirunkkaatti sen. Vittu meillä on minuuttia aikaa vittu jos haluat. Ja vittu tää rehut. Onks tää nyt tää mid to B, et Niin, 2 tyyppiä menee midistä B:lle ja... Miro itse smoke. Ei vittu! Melkein. 71! Hyvä aika tekee? jätkät. Sen tai mun pingi on vittu, jos on hyvä. Tulee selkeä -5-3. Nois Pika puolikas. Place. Onks kai mäkin saa sitten oman klipin sille, että... No et vittu, sä oot saanut jo sun klipin tuonne. Habitat. Miro, sä oot No. saanut jo sun klipin. XMX in his natural habitat, sit sä et No äskeisessä se vitu Miro autosta ahti. 3K siitä. Miro, ei mulla oo sitä klippiä siitä. Ei Atte, kun sun pitää... Ainoa aika milloin sä voit pistää Miron klippi on kun se on Kimmolle ja se on afkaamassa kun se keittää Kimmolle kahvia ja Kimmo huutaa sille samaan aikaan. Mulla on Miro tarpeeksi klippejä ollut yhdessä videossa jo. Toista hetken paitevei tulee se mun outro. 002 Helsingfors. Vittu paras. Blue Club Band. 002 Helsingfors. 000. Helsingfors. Tää on kyllä paras, että täytyy kerrottaa tää ryhmä. No. No niin. How about no? Tuleeks tossa sun intro?